Tänään tuli paketti, kun tilasin vaimolle synttärilahjaksi. Vähän erikoinen synttärilahja, mutta on kuitenkin niin liittyy tuohon harrastukseen, eli vaimon plymouttiin maalit. Tosin on vielä pohjamaalit, mutta näillä pääsee sitten seuraavaan vaiheeseen, kun ehkä on se yhden reijän sieltä paikannut ja pääsee kittailemaan. Ja siinä on kahdenlaista kittiä, vähän laajempia monttuihin, jos siellä nyt semmosia löytyy. Ja onhan sillä takaovessa, tai peräluukussa paremminkin, niin siellä on pahoja paikkoja. Niin, ja sitten on tämmöistä vähän pehmeämpää kittiä. Ja sitten on hiontapohjamaali. Tämä pitäisi nyt riittää kyllä ihan reilusti tuohon koko autoon. Ja sitten siihen ohenne ja kovete. Ja sitten on tämmönen, mitä en ole koskaan vielä kokeillutkaan, niin tällä näkee ennen varsinaista maalausta, kun epäilee, että olisiko jo tarpeeksi niin peilaukset pois, niin tämä pitäisi paljastaa ne peilaukset, jos semmoisia vielä löytyy. Ja sitten tämmöinen kittilapiosarja. Kyllä mulla niitä on, mutta aina niitä välillä hyvä ottaa lisää. Mutta toi sitten se, että missä vaiheessa päästään niin kuin tuo pohjahiontaväri ruiskuttaa, niin siihen menee vielä aikaa. Mutta on vaan nyt sitten valmiina, kun se hetki koittaa. Sitten vielä myöhemmin täytyy ostaa toi varsinainen pintaväri, ja sehän tulee olemaan mattamusta.